No niin, ja morjesta taas tällä Jichalu 10. Ja olisi tänään kyselyvideo, että mitä pelejä haluatte? Te, kenellä on YouTube-käyttäjä, kommentoikaa oikeasti, mitä pelejä te haluatte, että mä pelaan. Mä pelaan kaikkia, jos mä löydän. Niin. Kysykää oikeasti. Laittakaa kommenttia, oikeasti. Kun mä en yhtään tiedä, mistä mä niinku kuvaan, niin laittakaa kommenttia jostakin videosta. Joo. Joo, eli jostakin pelistä. Niin jostakin ei Minecraftissa, vaikka mä nyt tässä vähän kuvankin sitä. Eli Minecraft voisi olla ykkönen, mistä mä voisin kuvata, mutta en mä tiedä viittiinkö sitä oikein. Joo. Niin joo. Niin ja sit se olisi vaan sellainen. Joo, eli laittakaa kommenttia sitten vaan ja suppaa ei tarvi saada enemmän ja tykkääjiä ja kommentteja. Niitä ja tänään vois pelata, pyytäkää. Mä voin pelata Grand Theft Auto San Andreasia, Battlefield 2 Complete Collectionia, Counter Strike, Soccer ja kaikkea muuta. Eli oikeesti kysykää sitä ja moro!